aiheiden pariin Interlagosin radalle Brasiliaan. Epävakaassa säässä ajettu kilpailu oli houkutellut radan reunamille reilut 100 000 brasilialaista, pääasiassa Ayrton Sennan fanaattisia kannattajia. Sennan 54. paalupaikka ja paalulta tapahtunut erinomainen startti antoivat katsomolle jo luvan odottaa täyspottia. Harjoitusten yllättäjät Williams-tiimin Mansell ja Patrese onnistuivat myös lähdössä hyvin, sen sijaan Ferrarit Alesi ja Prost ottivat startin varovaisesti. Eniten huolia oli J.J. Lehdon tallitoverilla Emmanuel Pirrolla. Hän piipahti radan reunamilla jo heti startin jälkeen, mutta pystyi kuitenkin jatkamaan. J.J. sai itse hyvän startin. Hän ohitti heti alussa muun muassa Pirron, Capellin, Suzukin, Nakajiman ja Bootsenin, ollen ensimmäisen kierroksen jälkeen jo 14. J.J. oli harjoitusten 19 nopein. Mutta valitettavasti hyvin alkanut kisa päättyi, kun sitä oli ajettu 23 kierrosta. Tuolloin J.J. oli 13. Autosta katosivat sähköt laturin hajottua ja J.J. oli erittäin pettynyt. Senna piti keulapaikan itsellään koko ajan, eikä edes renkaiden vaihtaminen hidastanut nälkäisen brasilialaisen menoa. Nigel Mansell, joka roikkui pahimpana uhkaajana Sennalle, menetti liikaa sekunteja renkaiden vaihdossa. Raju takaa jo kostautui Mansellille vielä myöhemmin pyörähdykseen ja sitä seuranneeseen tunarointiin puoliautomaattivaihteiston kanssa. Malttinsa menettänyt Mansell keskeytti kiukkuisena, kun kisa oli ajettu 59 kierrosta. Maltilla Mansell olisi jopa voittanut Brasilian kilpailun. Kilpailun nopeimmasta renkaiden vaihdosta voitti Ferrari-tiimin mekanikot. Alan Prostin alle veivattiin uudet kumit hieman reilussa 5 sekunnissa. Formula 1-sirkuksen nuorimmaisen, 22-vuotiaan Mika Häkkisen suoritus oli jälleen sensaatiomainen. Vaikka hän oli harjoituksissa välillä jopa karsiutua, hän nousi taistellen viikonvaihteen suureksi sankariksi. Ennen kisaa Mika toivoi jopa sadekelikilpailua. Mä lähdin sillä mielellä, että kun mä taas vastaavasti tänä sunnuntaamuna heräsin, kun mä aukasin verhot, mä toivoin, että nyt perhana kun olisi sade, että nyt meni hyvin, koska mulla oli erittäin hyvä sadeharjoitus perjantaina. Ja mä toivon, että olisi nyt tullut sade, niin totta kai paistoi aurinkoa aamulla. Välttäen riskejä koko suorituksessa, Mika Häkkinen taiteili radalla upeasti. Jopa hän ehti käsimerkein näyttää suurelle idolilleen Ayrton Sennalle, että ohi vaan, tie on vapaa. Autojen eroavaisuudesta tietysti kertoo sekin, että Senna ehti ohittaa Mikan jopa 3 kertaa, ja tämä 3. kerta olikin Mikalle mieleen. Hän liimautui Sennan imuun ja roikkui perässä useita kierroksia, ottaen oppia maailmanmestarin ajotavasta. Ei mulla minkäännäköisiä ongelmia ollut sen perässä pysyä. Ja ei se sen erikoisempaa linjaa ottanut kuin meikäläinenkään. Ja jos olisi vaan mutkissa päässyt kovempaa ulos, kun tultiin suorille, niin kyllä mä olisin varmaan paukuttanut sen jarrutuksessa ohikin, mutta tällä hetkellä on tilanne mikä on ja tarvii testata lisää ja saada autoa paremmaksi ja katsotaan sitten mitä tehdään. Tekikö mieli todella yrittää Sennasta ohi? No totta kai, koska mulla olisi tässä pääsuoralla ollut mahdollisuus siihen, mutta koska mä en olisi pystynyt parantamaan omaa sijoitustani ja niin mä katsoin, että parempi se on ottaa sitä riskiä ja tuhota sitten Sennan kilpailu, jos jotain sattuu. Että oli parempi varoikku perässä katsoa, että mitä ajatukset pyörii sen päässä. Ricardo Patrese, Williams-tiimin kakkoskuljettaja, järjesteli yllätystä kilpailun loppupuolella. Hän saavutti hurjalla ajollaan johtavaa Ayrton Sennaa jopa 4 sekuntia per kierros. Tosin Sennallakin oli jo ongelmia, vaihteisto reistaili kovasti, ja viimein hänellä oli käytössään ainoastaan 6. vaihde. Raskaat sadepilvet, jotka kiertelivät radan ympärillä koko kisan ajan, repesivät täyteen toimintaan vain muutama kierros ennen maalia. Kaikkien meno hidastui, näin myös Patresen, ja Senna ajoi komeasti Brasilian Grand Prixin voittajaksi ensimmäistä kertaa ajaja urallaan. Mika Häkkinen roikkui edelleen Sennan läheisyydessä ja sijoittui komeasti 9. Katsomo hurrasi myös Mikalle. Se oli kiitos siitä, ettei Mika vaarantanut millään tavoin Sennan yritystä voittaa tätä kilpailua. Kisa oli erittäin raskas fyysisesti kaikille, mutta Sennaa ei koskaan aiemmin ole nähty näin väsyneenä voittonsa jälkeen.
Senna voitti, Ricardo Patrese oli toinen ja Gerhard Berger kolmas. Alain Prost otti hienosti neljännen tilan.